Hei vaan, mä oon Kirsi Lehto. Tervetuloa. Meillä aiheena tänä päivänä on astrobiologia, eli kysymys siitä, voisiko muualla maailmankaikkeudessa olla elämää olemassa ja mitä me voisimme päätellä elämän olemuksesta ja mahdollisesta kehittymisestä. Otetaanpa jotakin kuvia näkyville. Näin. No niin. Kuvat näkyvät. Ja tämä astrobiologiahan on hyvin tämmöistä niin kuin NASA-vetoista tutkimusta. Maailmassa tällä hetkellä sitä toki tehdään kaikkialla muuallakin, muilla mantereilla. Mutta NASAn määritelmän mukaan astrobiologia tutkii elämän syntyä, kehitystä, esiintymistä ja myöskin tulevaisuutta, mahdollisten eliökuntien kestoa ja pitkäikäisyyttä kaikkialla maailmankaikkeudessa. Siis aika laaja aihepiiri. Ja lähtökohtana tässä tutkimuksessa on ikään kuin ekstrapoloida asioita eteenpäin niistä faktoista, joita tällä hetkellä tunnetaan. Ja nyt tiedetään, että maailmankaikkeudessa on lukemattoman paljon, tavattoman paljon galakseja ja että kussakin galaksissa on paljon tähtiä, joissakin enemmän, joissakin vähemmän, mutta esimerkiksi meidän omassa linnunradassamme on joitakin satoja miljardeja tähtiä. Ja nyt myös tiedetään, että jotakuinkin kertaluokalleen jokaisen tähden ympärillä on olemassa jonkinlainen planeettakunta, ja että joillakin niistä olosuhteet olisivat jotakuinkin samankaltaiset kuin mitä ne ovat täällä maapallolla. Eli että planeetan etäisyys emotähdestään on sillä sopiva, että vesi voi olla nestemäisessä muodossa, ja tämä antaisi mahdollisuudet elämän esiintymiselle kyseisellä planeetalla. No nyt myös tiedetään, että tämä kaikki, koko maailmankaikkeus tähtinen planeettoineen, on kaikki saanut alkunsa yhdessä ja samassa alkuräjähdyksessä ja kehittynyt samojen luonnonlakien, saman fysiikan, saman kemian ohjaamana. Ja näin ollen voitaisiin ajatella, että jossakin muuallakin se on sitten johtanut samankaltaisen elämän ilmiön syntyyn kuin mitä on olemassa täällä meillä maassa. Mutta tämä nyt ei ole vielä mitenkään selvä asia. Tämä on tämmöistä niin kuin aihetodisteiden varassa ajattelemista, koska tällä hetkellä ainoa paikka maailmankaikkeudessa, missä tiedämme varmuudella olevan olemassa elämää, on katsottuna meidän aurinkokuntamme ulkoreunoilta sisäänpäin, on tämä pieni, vaalea, sinisenä heijastuva 1 pikselin kokoinen piste. Tämä on Voyager 1 ottama valokuva vuonna 1990. Voyager oli silloin matkannut jo 15 vuotta, lähtenyt maapallolta ja matkallaan pois aurinkokunnasta ja kohti ulkoavaruutta. Se kääntyi katsomaan taaksepäin ja otti vielä viimeisen kuvan kotiplaneetasta. Ja tämä kotiplaneetta on tietysti tämä meille tuttu elämän koti, elävä planeetta, missä sekä kuivat mantereet että meret kuhisevat elämää. Elämä täyttää kaikki mahdolliset ekosysteemit, kaikki ympäristöt, missä on olemassa riittävästi kosteutta pitämään yllä elämää. Ja tämä tarkoittaa sitä, että elämä ulottuu Antarktiksen kuivilta, kylmiltä kivipinnoilta Marianien haudan syvänteisiin valtavan suuriin paineolosuhteisiin Atakaman erämaahan. Eli tällä planeetalla elämä on löytänyt selviytymisen mahdollisuudet lähes kaikissa mahdollisissa ympäristöissä. Osoittaa sitä, että elämä on hyvin sopeutumiskykyinen. Elämä pystyy muuntumaan aina sillä tavalla,
että se sitten luonnon valinnan kautta löytää ne keinot, joilla se voi selvitä erilaisissa ympäristöissä. Meidän tuntemamme elämä on hyvin robustia ja sillä tavalla voisimme myöskin päätellä, että tämän kaltainen elämä voisi selvitä myös jossakin muillakin aurinkokunnan kappaleilla Marsissa, Eurooppa-kuussa. Ja nyt on prosessit käynnissä, että sinne mennään ja tutkitaan. Mutta tällä hetkellä emme tunne elämää missään muualla kuin täällä kotiplaneetalla. Ja tämä on tosiaankin kotiplaneetta kaukaa katsottuna ja kuvasta näkyy, kuinka tavattoman pieni ja kuinka tavattoman yksin tuo pieni sininen piste on mustaa avaruuden syvyyttä vastaan. Kuvassa näkyvät raidat ovat vain heijastuksia kameran linsseistä, eli ne eivät anna niin kuin oikeasti mitään lämpöä tai suojaa. Kaikki suoja, mitä maapallon elämällä on olemassa, on planeetan oma ilmakehä, planeetan oma vesikehä, planeetan magneettikenttä ja planeetan sopiva etäisyys auringosta. No niin, ja nyt kun ajatellaan, että meidän oman planeettamme olosuhteita, niin seuraavaksi kysellään, että ovatko nämä nyt jotenkin niin erikoisia, että ne antavat maaplaneetalle tällaisen erityisaseman elämän kotina. Tiedämme, että monet maan olosuhteet ovat oleellisia elämän olemassaololle täällä, mutta ovatko ne ainutlaatuisia? Voisiko elämää esiintyä myös jollakin muilla planeetoilla? No ainakin aurinkokunnassa maaplaneetan olosuhteet ovat kautta aikojen. Ovat kautta aikojen olleet ainutlaatuiset. Tosin kaikki kiviplaneetat syntyivät aurinkokunnan sisäosin samankaltaisen prosessin kautta. Eli tapahtui silloin, kun aurinko oli jo syttynyt, kuitenkin aivan aurinkokunnan varhaisissa syntyvaiheissa. Liikkeellä oli vielä paljon tämmöisiä kivenkappaleita, asteroidia, protoplaneettoja, jotka kiersivät aurinkokunnan sisäosissa vielä siinä vaiheessa, kun aurinkotuuli oli puhaltanut sieltä kaikki kaasut pois. No, nämä erikokoiset kappaleet kiersivät samantapaisia ratoja, koskettivat toisiansa, yhtyivät, kasvoivat suuremmiksi, joskus niin kuin iskeytyivät suurellakin voimalla yhteen. Ja koko tämä kivikappaleiden keskinäisen kasautumisen ja kasvamisen prosessi johti siihen, että nämä kasvavat kappaleet olivat hyvin kuumia. Myöskin se aurinkokunnan vielä se kertymäkiekko siinä vaiheessa oli hyvin kuuma ympäristö. Eli niille seuduille syntyvät nuoret kiviplaneetat olivat alun perin kuumia, useita tuhansia asteita lämpötilaa, joka sitten piti tämän nuoren planeetan, kasvavan planeetan sulana magmamassana. Ne olivat tämmöisiä magmaplaneettoja. Ja kaikki kappaleiden mukana haehtuvat aineet olivat kaasuna planeetan ilmakehässä. No tosin maaplaneetalla kävi vielä niinkin sitten, että eräs näistä varhaisista syntyvaiheen törmäyksistä oli niin suuri. Se oli tuollainen pienen protoplaneetan törmääminen nuoreen maahan. Ja tämän protoplaneetan nimi oli Theia, eli tarkoittaa kuun äiti, Selenen eli kuun äiti. Ja näiden kahden kappaleen törmäys oli hyvin voimakas. Molemmat kappaleet sitten sulivat aika syvältä ja törmäyksessä lensi paljon kivihöyryä, kiviroisketta ylös maan kiertoradalle. Niistä alun perin sitten tietysti suuri osa tippui saman tien takaisin, mutta osa roiskeista muodosti maan kiertoradalle tuollaisen väliaikaisen rengassysteemin, jotka sitten kuitenkin kohtalaisen nopeasti yhtyivät keskenään yhdeksi kappaleeksi, eli niistä syntyi kuu. Kuu syntyi alun perin aika lähelle maata ja kiersi siinä ja aiheutti tavattoman voimakkaita vuorovesiä, sitten missä on sitten hitaasti loitonut. Mutta kuten tiedätte, kuu on aina vaikuttanut runsaasti
maan olosuhteisiin ja vaikuttaa edelleen vuorovesien kautta tänäkin päivänä. No joka tapauksessa. Maaplaneetta syntyi kuumana ja olikin kuuma aika kauan, mutta ajan mittaan kuumuus haihtuu avaruuteen ja lämpötila laskee. Ja nyt sitten kun siinä kuumassa vaiheessa kaikki haihtuvat aineet, kaikki kaasut, kuten hiilidioksidi, typpi ja vesi olivat kaasuna, höyrynä ilmakehässä, niin lämpötilan laskiessa sitten kuitenkin kaasujen olomuodot vähitellen muuttuvat ja vesi, höyry, siinä vaiheessa kun lämpötila laskee veden kriittiseen pisteeseen, eli lämpötila laskee 374 asteeseen, paine, joka riippuu lämpötilasta, laskee 221, eli 200 ilmakehää suunnilleen baariin. Niin tässä vaiheessa vesi alkaa tiivistyä, alkaa sataa ja sade tietysti sitten putoaa planeetan pinnalle. Ja sitä sadetta riitti tuhansia, joitakin tuhansia vuosia ja sen seurauksena koko planeetta vähitellen peittyi meren alle, sanotaan alkumeri. Ja tämän kuuman sateen tuottama meri varmasti oli myöskin kuuma pitkän aikaa ja niin kauan kuin lämpötila pysyi yhtä baaria suurempana, yhtä ilmakehää suurempana, niin se merivesi pysyi vetenä, vaikka lämpötila oli yli 100 astetta. Mutta sitten lämpötila laskee ja paine laskee ja meren lämpötila myöskin laskee alle 100 asteeseen. Se oli kuitenkin koko planeetta oli meren peitossa, mutta planeetta edelleenkin sieltä sisältä oli hyvin kuuma ja aktiivinen, vielä aktiivisempi kuin se on nykyään. Tulivuoritoimintaa oli varmasti runsaasti ja tämä tuotti laavapurkauksia ja tulivuorisaaria. Joitakin saaria alkoi ilmestyä sinne alkumeren keskelle hitaasti. Tämmöinen kuiva maamassa on kasvanut ilmeisesti silloin planeetan alkuvaiheena niin kuin aika hidasta tahtia, niin kuin, että isoja mantereita ei vielä ollut, niitä alkoi hitaasti kasvaa ja syntyä sitten näistä tulivuorisaarista. No kuitenkin tulivuoritoiminta oli hyvin energeettistä. Purkaukset oli kuumia, niihin liittyi myöskin tämmöistä vulkaanista salamointia. Myöskin UV-valo paahtoi suoraan planeetan pinnalle, koska ei ollut mitään happikerrosta tai otsonia pysäyttämässä sitä. Nämä olosuhteet tuottivat hyvin aktiivisia pieniä kemikaaleja, eli ne pelkistivät hiiltä ja typpeä, tuottivat pieniä orgaanisia molekyylejä ja muun muassa vetysyanidi, eli HCN. Ja nyt kemistit ovat sitä mieltä, että juuri tämä HCN, reaktiivinen molekyyli, on hyvin sopiva lähtöaine monenlaiseen spontaaniin kemiallisiin reitteihin. Ja juuri näiden hyvin energeettisten, runsaasti energiaa sisältävien pienten lähtöaineiden ajamana tämä spontaani kemia sitten pystyi tuottamaan elämän raaka-aineita, eli nukleotideja, aminohappoja ja lipidejä. Näitä nyt tiedetään niin kuin kemian mallinnusten avulla, että näitä pystyy syntymään suoraan tuommoisissa hyvin energeettisissa nuoren maan olosuhteissa. Mutta miten niistä sitten kasvaa ja kehittyy jotakin vielä monimutkaisempaa, niin tämä on tämmöinen suuri ja ihmeellinen kysymys. Mutta nyt näyttää aivan selvälle, että sen piti tapahtua sellaisissa olosuhteissa, missä nämä aineet pystyivät konsentroitumaan hyvinkin korkeisiin pitoisuuksiin. Siinä varsinaisessa reaktioympäristössä ei pitäisi olla liikaa vettä, välillä ei ollenkaan vettä, kuivia olosuhteita niin, että nämä elämän rakennuspalikat, niin kuin nukleotidit ja aminohapot, pääsevät ketjuuntumaan, koska aina kun ne ketjuuntuu, tarkoittaa sitä, että palikoiden välistä irrotetaan vesimolekyyli pois. Ja tämä nyt tietysti ei oikein helposti tapahtuisi vesiolosuhteissa, vaan kuivissa olosuhteissa. Eli tarvitaan
jotakin kuivaa ympäristöä, mutta tarvitaan myöskin nesteitä, ehkä myöskin vettä tai muita liuottimia, niin kuin formamidia, jotka liuottavat näitä tarvittavia aineita, kuljettavat niitä eteenpäin vaikka lammikoihin. Ja nyt jos on vedestä kysymys, niin vesi haihtuu helposti kuumissa olosuhteissa ja jättää aineet sinne hyvin niin kuin suurina pitoisuuksina. Eli vesi, pienet purot, altaat, lammikot ovat toimineet tämmöisenä konsentrointimekanismina, joka tuotti ja piti yllä erilaisia reaktioketjuja, jotka tuottivat elämän raaka-aineita ja elämän raaka-aineista kasvavia ketjuja, polymereja. Elämä on tämmöistä polymeerien kemiaa. Tiedetään, että tämä kemia tapahtuu vulkaanisilla kentillä, niin tämä tiedetään myös siitä, että nämä reaktiot sitten, mitä elämä oppi pian käyttämään, niin tarvitsevat runsaasti tämmöisiä ioneita, kuten kaliumia, sinkkiä ja magnesiumia. Nämä ionit esiintyvät elämän kaikista vanhimmissa entsyymissä tämmöisenä apuioneina. Ja tällaisia ioneita esiintyy runsaina pitoisuuksina vain vulkaanisilla kentillä. Eli tämä niin laittaa meidän elämän lähtökodin tai kehdon juuri tämmöiselle vulkaaniselle kentälle. No, kemia sinänsä täytyy kehittyä aika pitkälle, aika monimutkaisiksi rakenteiksi, ketjuiksi, polymeriksi, jotka sitten oppivat myöskin kopioitumaan, tuottamaan lisää samanlaisia polymeerejä. Tarkoittaa myöskin sitä, että koska ne eivät itse missään tapauksessa osanneet tuottaa itseänsä lähtöaineitansa, niin ne saivat kaikki lähtöaineet valmiina suoraan tästä elämänkehdosta, eli vulkaanisesta saaresta. Ja sitten jossakin vaiheessa kävi niinkin, että ympäristö tuottaa myöskin tämmöisiä lipidejä, jotka helposti tuottavat sopivassa liuoksessa kalvoja. Kalvot kaartuvat, kiertyvät vesikkeleiksi. Ja nyt tämmöiset vesikkelit voivat sitten sulkea sisäänsä näitä elämän varhaisia molekyylejä ja reaktioita. Ja elämä löysi tämmöisten vesikkeleiden sisältä sellaisen uuden kodin, missä se pystyi hallitsemaan ja hallinnoimaan omaa ioniympäristöänsä, omia pitoisuuksiensa ja reaktioitansa. Nimittäin ajan mittaan oli käymässä myöskin niin, että tämä valmis kaiken tarjoava koti oli hiipumassa, sammumassa, tulivuoret lakkaavat toimimasta ja tavallaan se elämän ruokkiva ympäristö hävisi pois ja elämän piti oppia itse tuottamaan kaikki se, mitkä se tarvitsi. Ja niinpä se oppi ja se rajautui kalvojen sisälle ja vähitellen muuttui solulliseksi. Tämä on tosi pitkä tarina, enkä nyt tästä sen enempää, mutta tiedätte, että tämä elämän syntyvaihe on yksi niitä kriittisiä kysymyksiä, kun ajatellaan, että voiko jossakin olla elämää. Se ensimmäinen kysymys on siitä, onko siellä ollut sellaiset olosuhteet, missä elämä olisi voinut syntyä. Tai että olisiko elämä voinut sinne jollakin tavalla siirtyä. Siirtyminen avaruuden, ainakin tähtijärjestelmien välillä on vielä vaikeampi kysymys kuin se, että se elämä siellä paikan päällä syntyisi. No niin, mutta elämä syntyi tuolla, kapseloitui tai verhoutui tuommoisten kalvovesikkeleiden, lipidivesikkeleiden sisälle, oppi hallinnoimaan omia toimintojansa, tuottamaan omat rakennusaineensa ja sen jälkeen siitä pystyi tulemaan itsenäistä sellaista, että se pystyi sopeutumaan jo toisenkinlaisiin ja oli pakko sopeutua toisenlaisiin olosuhteisiin, koska myöskin ne vallitsevat varhaisimmat ensimmäiset olosuhteet muuttuivat, ei ne pysyneet samanlaisina. Mutta sitten kun elämä alkoi pysyä pystyssä ja käynnissä sillä tavalla, että aina pakon edessä, aina kun olosuhteet muuttuivat, niin siellä saattoi säilyä juuri sellaiset solut, jotka niissä uusissa olosuhteissa jotenkin keksivät, osasivat tehdä se, mitä täytyy tehdä. Tätä kutsutaan luonnonvalinnaksi. Luonnonvalinta sitten antoi niiden solujen säilyä hengissä.
Eli niin solujen piti lisääntyä, tuottaa lisää soluja, muuntua ja luonnonvalinta piti yllä sitten ne, jotka pärjäsivät. Ja tätä prosessia kutsutaan evoluutioksi. Evoluution avulla nämä varhaiset hyvin hauraat ja heikot elämänmuodot kasvoivat niin robusteiksi ja niin kestäviksi, että ne pystyvät sitten lopulta sopeutumaan kaikkiin olosuhteisiin, mitä tämä planeetta on tarjonnut. Ja sanotaan, että jo jotakin satoja miljoonia vuosia alkunsa jälkeen elämä asutti valtameriä, matalia meriä, rantavyöhykkeitä. Nimittäin vanhimmat tänne asti säilyneet elämän muodostamat mikrofossiilit, tuommoiset mikrobimatot, niin ovat tämmöisiä 3,7 miljardin vuoden vanhoja. Niitä löytyy sen ikäisistä kalliosedimenteistä Grönlannissa, mutta on todennäköistä, että elämä syntyi joitakin miljoonia, joitakin satoja miljoonia vuosia aikaisemmin, ehkä siellä suunnilleen 4 miljardia vuotta sitten. Ja sitten levittäytyi pitkin planeettaa ja asutti kaikkia elinkelpoisia ympäristöjä, mutta ei oikein voinut nousta vielä kuivalle maalle, koska UV-säteily noina aikoina oli niin voimakasta, että elämä ei olisi selvinnyt kuivalla maalla. No niin, mutta elämä lähti kukoistamaan. Elämä noina aikoina, ei tasan tiedetä milloin, mutta jossakin kohtaa jakautui kahteen erilaiseen, hyvin erityyppiseen eliökunnan päähaaraan, eli se tuotti bakteereita ja arkeoneja. Ja nämä ovat hyvin samannäköisiä yksisoluisia. Nämä arkeonit näyttäisi meistä ihan samalle kuin nuo bakteeritkin, siis ei paljon miltään, mutta molemmat voi tuottaa paljon biomassaa, molemmat ovat tehokkaita jakaantujia, mutta nämä kaksi linjaa sitten ajan mittaan ajautuivat hyvinkin erilaisiin olosuhteisiin. Ja tämä eliöiden ajautuminen erilaisiin olosuhteisiin liittyy nyt näiden kavereiden toimintaan. Eli suunnilleen miljardi vuotta sen jälkeen, kun elämä oli syntynyt, niin lajistoon ilmestyi näitä tämmöisiä vihreitä kavereita, cyanobakteereja, jotka pystyivät niin tehokkaaseen fotosynteesireaktioon. Ne pystyivät tuottamaan pigmentteihinsä niin korkean tämmöisen viritystilan, että ne pystyivät sen avulla hajottamaan vettä. Ja sieltä vesimolekyyleistä ne ottivat itselleen vedyn ja vedyn mukana elektronit, ja näin ollen sitten se veden happimolekyyli jäi jätteeksi. Ja se vapautui siihen ympäristöön. Fotosynteesi oli cyanobakteerille tehokasta, ne pystyvät tuottamaan sen avulla paljon sokereita, mutta se ympäristöön kerääntyvä happi, niin se olikin aluksi hyvin myrkyllistä eliöille, ja kun hapenpitoisuus nousi ympäristössä, niin monet lajit kuolivat pois. Nämä cyanobakteerit itsekin välillä menisivät kuolla pois, ja tämän seurauksena happipitoisuus meressä esimerkiksi vaihteli niin kuin ylös ja alas monen kertaan tuolla niin kuin näinä aikakausina. Siellä suunnilleen 2500 miljoonaa vuotta sitten. No aluksi tämä cyanobakteerien tuottama happi hapetti pelkästään merivettä, joka oli myöskin aika dramaattista, koska veden hapetustilan muuttuessa siellä myöskin se raudan ja rikin liukoisuus muuttuu. Elämä oli siihen asti käyttänyt vain liukosta rautaa tämmöisenä energialähteenään. Eli tämmöiset energialähteet alkoivat muuttua. Nyt sitten nämä cyanobakteerit alkoivat tuottaa tämmöistä biomassaa myöskin muiden eliöiden niin kuin ruuaksi. Mutta tämä happeen sopeutuminen oli vaikeaa sillä tavalla, että ne eliöt, jotka oppivat hengittämään happea, niin ne saattoivat pysyä siinä hapellisessa ympäristössä, mutta muut sitten taas, jotka pysyivät anaerobisena, joutuivat hakeutumaan jonnekin hapettomiin olosuhteisiin. Eli arkeonit esimerkiksi asettuivat sitten ajan mittaan
hyvin suuressa määrin merenpohjan syviin sedimentteihin, eli ihan hapettomiin ympäristöihin. Niitä edelleenkin esiintyy hapettomissa ympäristöissä, niin kuin soissa esimerkiksi. No, hapen nousu ilmakehässä kuitenkin muutti myös olosuhteita maaplaneetalla. Eli hiiltä sitoutui biomassaan, hiilidioksidin määrä väheni ilmakehässä ja nyt hiilidioksidi, voimakas kasvihuonekaasu, samalla tavalla kuin metaani, koska hapen noustessa myöskin metaani paloi pois ilmakehästä, muuttui hiilidioksidiksi, jota edelleen sitten syanobakteerit käytti tehokkaasti pois. Ja kasvihuonekaasujen vähentyessä koko planeetan ilmasto viileni ja joidenkin satojen miljoonien vuosien kuluessa sitten koko planeetta painoi jäiseksi. Eli planeetalla alkoi tämmöinen hyvin pitkäkestoinen totaalinen jäätiköityminen niin, että koko planeetta oli jään ja lumen peitossa. Ja tätä kesti sitten jonkun 300 miljoonaa vuotta. Ja sitten tarvittiin joku aika merkittävä luonnonmullistus siihen, että se ollenkaan loppui, koska tuommoinen totaali jääplaneetta on hyvin stabiili tila, se heijastaa pois kaiken energian. Tarvittiin varmaankin joku iso asteroiditörmäys tai tulivuoripurkaus, joka muutti sitten ilmakehän ja pinnan olosuhteita, niin että planeetta pääsi lämpenemään. No kuitenkin tuo pitkä jääkausi oli hirvittävän dramaattinen ja vaikea eliökunnalle, ja suuri osa biomassaa katosi pois. Biomassan noista planeetan tämmöisistä karbonaattikerrostumista voidaan lukea, että biomassan määrä tuona aikana romahti dramaattisesti. Eli oli aika ihme, että elämä ylipäänsä säilyi hengissä noissa olosuhteissa, missä happi nousee ja koko planeetta on jäänpeitossa. No kuitenkin elämä säilyi ja siellä tapahtui myöskin yksi tämmöinen hyvin merkittävä säilymiskonsti tai reaktiostrategia, minkä joku yksittäinen arkkionisolu hätäpäissään sitten teki, varmaankin jossakin hyvin stressaantuneissa olosuhteissa ja no sanotaan nyt pelastautuakseen välttämättömältä uhkaavalta kuolemalta. No joka tapauksessa tämä arkkionisolu otti sisälle happea hengittävän bakteerisolun. Yleensä arkkionit söivät muita soluja. Nyt tämä otti sisällensä happea hengittävän bakteerisolun, mutta ei syönyt sitä, vaan tämä bakteeri jäi henkiin elämään arkionisolun sisälle. Ja nyt se sitten antoi tälle isäntäsolulleen, arkionille, kyvyn hapelliseen hengitykseen. Eli tälle koko yhdistelmäsolulle nyt niin kuin muodostui tai jäi tämmöinen kyky selvitä hapellisessa ympäristössä. Ja myöskin tämä arkionin sisälle jäänyt happea hengittävä bakteerisolu alkoi tuottaa energiaa myöskin tälle isäntäsolulle. Eli tästä syntyikin tämmöinen hyvin optimaalinen yhdistelmä. Siinä tapahtui kyllä hyvin paljon muutakin tämmöistä uudelleenjärjestelyä molempien näiden solujen genomeissa. Ne menivät aika lailla sekaisin. Tuli paljon tämmöistä geenien uudelleenjärjestelyä ja yhdistelyä. Ja sekä geenit kasvoivat suuremmiksi, genomi kasvoi suuremmaksi. Koko solu kasvoi tämmöiseksi aika monimutkaiseksi rakenteeksi, missä arkionin genomi jää kalvon sisälle omaan lokeronsa. Siitä syntyi tuma. Tämä happea hengittävä bakteerisolu jäi erilleen elämään tänne sytoplasmaan. Siitä syntyi mitokondrio. Ja kuten nyt, jos olette ollenkaan biologisesti suuntautuneita, niin tunnistatte, että tästä syntyi tumallinen eukaryoottisolu. Ensimmäinen eukaryoottisolu. Tämä syntyi ehkä noin 2 miljardia vuotta sen jälkeen, kun elämä oli ollut olemassa pelkkää prokaryoottista bakteeri-arkionityyppistä elämää. Eli eukaryootit ilmestyivät lajistoon ja lähtivät kehittymään.
Ja näiden etu on tietysti se, että eukaryoottisolu on huomattavasti suurempi. Sen genomi on kertaluokkaa suurempi kuin pienten bakteereiden genomit. Eukaryoteilla on mahdollisuus tämmöisen tehokkaaseen hapelliseen aineenvaihduntaan. Niiden on mahdollisuus kasvaa suuriksi ja monisoluiseksi. Ja niinpä niistä lähti kehittymään sitten tämmöinen hyvin monimuotoisten eukaryoottien päähaara koko eliökuntaan. Tapahtui noin, ei tarkkaan tiedetä milloin se tapahtui siellä jään alla, mutta noin 2 miljardia vuotta sitten. Tapahtui sellainenkin kehitysvaihe, että eräs tämmöinen eukaryoottisolu otti nyt uudestaan sisälleen cyanobakteerin, tässä tapauksessa cyanobakteerin, ja tämä cyanobakteeri jäi myöskin henkiin tämän isäntäsolun sisälle, ja cyanobakteerista kehittyi viherhiukkasia, ja tästä yhdistelmäsolusta kehittyi ensimmäinen yksisoluinen levä, josta myöhemmin sitten kehittyivät kaikki levät, monisoluiset levät ja myöhemmin myöskin kaikki kasvikunta. No niin, eli merissä lähti kehittymään tommonen, sen jälkeen kun toi ensimmäinen jääpallomaa tai lumipallomaa suli, meret lämpenivät, siellä lähti kehittymään monimuotoinen eliökunta, jossa nyt oli olemassa paljon tehokkaita fotosynteettisiä cyanobakteereja sekä niistä syntyneitä yksisoluisia ja monisoluisia leviä. Oli olemassa myös yksisoluisia eläimiä ja todennäköisesti sienieläimiä. Eukaryootit olivat monimuotoistumassa. Mutta nyt se fotosynteesi siellä oli sitten edelleenkin hyvin tehokasta. Biomassa lisääntyi ja hiilidioksidi sitoutus sinne biomassaan. Kasvihuonekaasut vähenivät ja planeetta painui uudelleen pitkäaikaiseen lumipallomaatilaan. Ja tämä tapahtui suunnilleen 700 miljoonaa vuotta sitten, eli siinä välissä ehti kulua nyt jo niin kuin semmoinen reilu miljardi 300 miljoonaa vuotta. Tuollaista aikaa, missä elämä kukoisti merissä, mutta tällainen vastoinkäymisen vaihe tuli uudestaan vastaan sitten, että planeetta peittyi jään alle ja nyt taas biomassa valtavasti romahtaa. Tämmöinen jäinen maailma on tosi koettelemus elämälle ja on taas niin kuin aika hienoa ja merkillistä, että elämä näissä oloissa säilyi, mutta on myöskin niin, että juuri nuo yhteyttävät levät, cyanobakteerit, nehän pystyvät elämään myöskin lumeen ja jään pinnalla niin kauan kun ne saavat auringonvaloa ja jotakin kosteutta, niin ne säilyvät hengissä, niin kuin ne säilyy tällä hetkellä esimerkiksi arktisella ja antarktisella, eli Etelämantereella siellä jäätiköissä ja kivipinnoilla. No niin, mutta lumipallomaata kesti tässä tapauksessa noin 100 miljoonaa vuotta, stressaavat olosuhteet. Ja taas siellä suuressa stressissä eliökunta keksii uusia ominaisuuksia, eli siellä syntyi ensimmäinen monisoluinen eläin. Tapahtui sillä tavalla, että semmoinen yksisoluinen flagellaatti, eli kaulussiima-eliö, jostakin syystä alkoi tehdä kolonioita ja tai pesäkkeet, ja ne pesäkkeet sitten, niiden eri osat alkoivat erilaistua vähän erilaisiin toimintoihin. Eli sitten kaulussiima-eliöstä kehittyi tuommoinen yksinkertainen sienieläin, jonka kuva näkyy tässä kuvassa etualalla. Tuommoinen vähän niin kuin pesusienen näköinen tötterö. Hyvin yksinkertainen rakenne, eikä siinä ole monia erilaisia solukoita, mutta joitakin on, jotka ovat erilaistuneet erilaisiin toimintoihin. Toi esimerkiksi pystyy suodattamaan vettä tehokkaammin ja ottamaan sieltä niin kuin ravinteita talteen. Ja tämä nyt oli niin edullista sitten myöskin niille yksisoluisille kaulussiima-eliöille, että tämmöinen monisoluisuus sai valtaa, lähti kehittymään eteenpäin ja alkoi syntyä aika monimuotoisia, pehmeitä, monisoluisia eläimiä. Ensimmäinen tämmöinen monisoluisten eläinten eliökunta oli nimeltä Ediacaaran eliökunta. Olivat pehmeärakenteisia, eivät säilyneet lajistossa kovin kauan.
Eli ne olivat vallalla heti sen jälkeen, kun tuo toinen totaalijääkausi loppui, meret sulivat ja lämpenivät, happipitoisuus taas lähti nousemaan eteenpäin. Happipitoisuus oli tässä kohtaa suunnilleen 15% ja nousemassa. Ja eläinkuntaan siis ilmestyi ensimmäisenä tuommoisia merenpohjalla kasvavia, paikallaan olevia pehmeärakenteisia ediakarraeläimiä, mutta nekin sitten aika pian hävisivät sukupuuttoon ja korvautuivat tämmöisillä hyvin, hyvin monennäköisillä, kummallisilla, kovarakenteisilla uudella eläinlajistolla. Tämä ilmestyi maapallolle mataliin meriin ilmeisesti aika nopeasti, tuossa suunnilleen 540 miljoonaa vuotta sitten. Se on Anomalocaaris esimerkiksi tuolla tämmöinen ihmeellinen pitkäsarvinen paha petoeläin, ei opinia jotakin, tämmöinen hyvin monijalkainen merenpohjalla liikkuva eläin pitkällä tämmöisellä saksimaisella suuosilla ja monisilmäinen eläin, trilobiitteja, hallusinogeenia, jonka fossiiliaineistosta oli vaikea tunnistaa, että mikä tässä on ylä- ja mikä alapuoli, tämmöinen hyvin monipiikkinen eläin, Portugalin sotalaivoja. Lajistossa oli hyvin paljon erilaisia lajeja, matoja, simpukoita, jotakin oikosarvisen näköisiä, siis monenlaisia rakenteita. Ja tämä suuri monipuolisuus johtui siitä, että nämä eläimet kehittyivät liikkuviksi, ne alkoivat syödä toisiaan, syntyi petoja ja saaliseläimiä, jotka nyt sitten niin kuin nopeasti lähti ajamaan tätä lajien erilaistumista ja kehittymistä ja niiden hyökkäys- ja saalistus- ja puolustautumiskeinoja, uusia rakenteita, uusia ominaisuuksia. Ja tätä lajien valtavaa räjähdysmäistä lisääntymistä, tätä vaihetta kutsutaan kambrikauden räjähdykseksi. Tapahtui siis 540 miljoonaa vuotta sitten suunnilleen. Ja tässä vaiheessa syntyi kaikki eläinkunnan pääjaksot. Eli niin kuin niveljalkaiset, selkäjänteiset, piikkinahkaiset, pääjalkaiset ja mitä kaikkea onkaan, niin yhteensä joku 20 erilaista pääjaksoa, mitä eläinkunnassa on olemassa edelleen, ja osa niistä on hävinnyt pois, mutta ne, mitä on olemassa, syntyivät tähän aikaan. Elämä lähti kehittymään siellä matalissa merissä eteenpäin. Välillä tapahtui sitten tämmöisiä varsin nopeita olosuhteiden muutoksia, missä osa lajistosta hävisi pois, osa jäi jäljelle. Ja tämmöisiä suuria kehitystä ja lajistoa muuttaneita tapahtumia ovat olleet nopeat ilmastonmuutokset. Esimerkiksi Devonin silurikausien vaihteessa noin 450 miljoonaa vuotta sitten, ortoliksilurikausien vaihteessa, planeetalla oli vallalla tämmöinen varsin voimakas ja pitkäkestoinen jääkausi, joka ilmeisesti johtui tämmöisestä hyvinkin kaukaa vaikuttavasta asiasta, kuin että aurinkokunnan jossakin tuolla vähän kauemmalla radalla pari asteroidia törmäsivät toisiinsa, hajosivat ja tuottivat niin paljon pölyä aurinkokunnan sisäosiin, että se hiukan vähensi auringon säteilyä myös tällä maaplaneetalla, mikä sitten ajan mittaan hitaasti johti siihen, että ilmasto viileni myös maapallolla ja ilmasto painui tuommoisiin niin kuin pitkäkestoisiin jäätiköitymisiin molemmilla napa-alueilla. No kuitenkin myöskin tuo ilmakehän koostumus on koko ajan vaikuttanut olosuhteisiin, ja sitten aina kun kasvihuonekaasut pääsevät taas nousemaan ja aurinko pääsee säteilemään vapaasti planeetan pinnalle, lämpötilat nousevat. Tyypillisesti lämpötilat planeetalla ovat olleet tuommoisia niin kuin, ehkä 5 astetta vähintään lämpimämpiä kuin mitä
ne ovat nykyään. Tyypillinen tilanne on se, että planeetalla ei ole jäätiköitä ja että merenpinnat ovat ehkä lähes 100 metriä korkeammalla kuin mitä ne ovat nykyään. Planeetalla on paljon semmoisia matalia merialueita ja täällä ajan mittaan, niin kuin 400 miljoonaa vuotta sitten, elämä kehittyi hyvin monimuotoiseksi. Näissä matalissa merissä pääjalkaiset kehittyivät hyvin monilajiseksi ja merisiilit, merivuokot, erilaiset pohjalla elävät eläimet. Mutta sitten meriin kehittyi myöskin tämmöiset leualliset petokalat, rauskut, hait ja muutkin tämmöiset rustokalat. Niin tätä silurikautta sitten, mitä eletään näinä aikoina, kutsutaan kalojen aikakaudeksi. Eli kalat olivat hyvin monimuotoisia, monennäköisiä, kehittyivät suuriksi pedoiksi ja myöskin saaliseläimiksi merissä. No, tässä koko ajan sitten myöskin planeetan happipitoisuus on nousussa. Ja tämä vaikuttaa ilmakehään ja sitä kautta sitten myöskin ilmaston olosuhteisiin. Vaikuttaa myös sillä tavalla, että kun happipitoisuus nousee sinne lähemmäs 20%, niin yläilmakehässä UV-valon vaikutuksesta happimolekyylit muodostavat otsonia. Tämä alkaa blokata UV-valon pääsyn maanpinnalle. Ja nyt alkaa tulla mahdolliseksi ja turvalliseksi se, että sekä kasvillisuus että myöskin ensimmäiset eläimet alkavat hivuttautua, siirtyä kuivalle maalle. Eli nyt on mahdollista se, että elämä vallottaa myöskin kuivan maan olosuhteita. Tietysti on välttämätöntä, että kasvillisuus, eli tämmöinen perustuotanto nousee sinne ensiksi ja sitten eläimet nousevat perässä syömään sitä biomassaa, mitä siellä kasvaa. Ne pääsevät pakoon meressä eläviltä petoeläimiltä. Eli tarjoutuu tämmöinen aivan uusi ekolokero, missä on tarjolla ruokaa ja missä on turvallista. Nyt kun UV-valo ei ole enää niin polttavaa. Ensimmäiset maalle nousevat eläimet olivat jotakin tuommoisia 1000-jalkaisen näköisiä matoja. Myöskin niveljalkaiset hyönteiset nousevat pian kuivalle maalle. Kasvillisuus kuivalla maalla kasvaa suuremmaksi. Joidenkin satojen miljoonien aikana sinne kehittyy tämmöinen valtavan rikas trooppinen kasvillisuus, liekokasveja, sanikkaispuita. Tässä vaiheessa on olemassa vasta tämmöisiä itiökasveja, mutta ne kasvavat tommoseksi suuriksi puumaisiksi metsiksi. Ja happipitoisuus nousee kasvillisuuden myötä yhä korkeammaksi, joka tarkoittaa sitä, että eläimet voi tuottaa paljon energiaa, ne voi kasvaa suuremmiksi, liikkuvammiksi. Hiilikauden aikaan eliöstöön tulee esimerkiksi tämmöisiä hyvin suuria 70 senttimetrin kokoisia sudenkorentoja. Ja myös muut eläimet valtaavat paikkansa maa-ekosysteemeissä. Varsieväkalat ovat nousseet sinne rantavyöhykkeeseen ja kehittyneet vähitellen sammakkoeläimiksi. Näistä on kehittynyt sitten satojen miljoonien tai jonkun 100 miljoonan vuoden kuluessa muita selkärankaisia eläimiä. Hiilipermikauden alueaikoina lajistoon ilmestyvät tämmöiset synapsidieläimet, jotka ovat esinisäkkäitä. Näistä on nyt kehittymässä nisäkkäiden linja, heimo. Ja tietysti tämmöinen maa-olosuhteisiin siirtyminen edellyttää sitä, että eläimet sopeutuvat, niille kehittyy paljon uusia ominaisuuksia, mitä kuivalla maalla tarvitaan. Eli iho täytyy tulla tuommoiseksi kuivuutta kestäväksi, sarveistuneeksi, paksuksi ihoksi. Hengitys täytyy siirtyä keuhkohengitykseksi. Ja sitten lisääntyminen täytyy muuttua niin, että se tapahtuu kuivalla maalla. Eli käyttöön täytyy löytyä sisäinen hedelmöitys ja kuivuutta kestävä vesikalvoinen muna.
Ja nämä ominaisuudet kehittyvät tuolla Permikauden kuluessa. Jonkinlainen maa-eläinlajisto syntyy, mutta sitten tapahtuu taas tämmöinen kauhea vastoinkäyminen. Tämä on Kambrikauden jälkeisen ajan suurin sukupuuttotapahtuma. Tätä sukupuuttoa kesti yhteensä 1 miljoona vuotta. Sen saattoi laukaista alun perin suuri asteroiditörmäys, mutta siihen liittyi monia tekijöitä. Esimerkiksi Siperiassa avautui tämmöinen suuri laakiobasalttipurkaus, joka sinänsä kesti hyvin pitkän ajan, tuotti maanpinnalle tuhansia kuutiokilometrejä laavaa, valtavasti tuhkaa ja hiilidioksidia, aiheutti suuren tämmöisen vulkaanisen talven ja sitten varmasti ilmakehän lämpenemisen, niin se korkean hiilidioksidipitoisuuden kautta. Olosuhteet varmasti muuttuivat nopeasti moneen suuntaan edestakaisin ja lopulta johti hyvin reheviin olosuhteisiin, missä meret lämpenivät, rehevöityivät, kasvillisuus rehotti liian paljon merissä, biomassa lisääntyi, meret muuttui hapettomiksi ja alkoivat tuottaa rikkivetyä, joka sinänsä myrkyllisenä kaasuna sitten niin kuin lähti tappamaan meren biomassaa, tuotti lisää hajoavaa, hapettomissa oloissa hajoavaa biomassaa ja tämä oli tämmöinen itseään kiihdyttävä ja ruokkiva sykli, joka sitten tuotti tätä myrkyllistä rikkivetyä myös maa-ekosysteemeihin ja johti siihen, että 90% eliölajeista katosi sukupuuttoon. Valtava sukupuuttoaalto, nimeltään suuri kuolema. Ja tosiaankin aiheuttaneita syitä oli varmasti useita. Koko prosessia ei tarkkaan tunneta. Tiedetään, että toipuminen siitä kesti 10 miljoonaa vuotta. Mutta nyt näin jäljestä käsin pitkän ajan kuluttua voitaisiin sanoa, että elämä kuitenkin selvisi. Myöskin jopa toi nisäkkäiden linja, joka oli syntynyt aikaisemmin, niin jossakin muodossaan säilyi tämän ajan yli, mutta kuitenkin koko eläinkunta, eliökunta muuttui totaalisesti. Ja tuon suuren kuoleman jälkeen ensimmäisenä niin kuin valtaan nousivat kuivan maan olosuhteissa erilaiset matelijat, krokotiilit, siilit ja sitten näistä kehittyi tämmöinen matelioiden hyvin monilajinen eläinkunta. Syntyi paljon dinosauruslajeja, erilaisia liskolajeja, syntyi sauropodeja, niin kuin nämä suuret dinosaurukset. Tässä on sauropodeja, terapodeja, niin kuin Tyrannosaurus rex esimerkiksi, ja hänen sukuisensa, sarvinaamoja, semmoisia hyvin niin kuin, pedon tai sarvikuonon näköisiä isoja dinosauruksia, ankanokkasauruksia, joutsenliskoja, kalaliskoja, lentoliskoja paljon monenlaisia. Fossiiliaineistosta tunnetaan yli 700 dinosauruslajia, joka varmaan ei ollenkaan niin kuin edusta koko lajistoa. Siellä dinosaurusten jaloissa, jossakin maan koloissa piilottelevana asusti myöskin pieniä nisäkkäitä, mutta tämä dinosaurusten valtalajisto oli varmasti niin sellainen hallitseva ja vaarallinen, että nisäkkäillä ja pussieläimillä ei ollut oikein mitään semmoista leviämisen mahdollisuutta niiden aikaan. Mutta sitten olosuhteet taas muuttuivat. Ja taas tuli tämmöinen suuri yllätys niin kuin suoraan kirkkaalta taivaalta. Eli planeetalle putosi suuri, noin 10 kilometrin kokoinen asteroidi. Se törmäsi Chicxulubin alueelle, Yucatanin niemimaalle, aiheutti valtavan paineaallon, valtavan tsunamin, tulipaloja, varmasti koko ainakin läntinen manner syttyi palaamaan tämmöisestä kuumasta kiviroiskeesta, jota nousi ylös ja sitten putosi hyvin pitkienkin matkojen päähän.
valtavat tulipalot, valtavasti pölyä ja tuhkaa ilmakehään. Ja tämä tuhka ja pöly sinänsä jo niin kuin aiheuttavat tämmöisen jonkin pituisen impaktitalven. Lämpötila laskee merkittävästi, maa pimenee. Ja tällaiset impaktitalvet voivat kestää joitakin vuosia, vaihtelee impaktin koosta. Mutta tässä tapauksessa sillä oli vielä tämmöinen niin kuin eskaloituva merkitys siksi, että tuo isku osui sellaiseen rikkipitoiseen kallioperään ja aiheutti tai nosti ilmakehään runsaasti rikkiaerosoleja, niin kuin rikkidioksidin tyyppisiä aerosoleja. Ja nämä sitten pysyivät ilmakehässä tosi pitkään ja aiheuttivat niin kuin merkittävän lisäjäähtymisen. Eli tämä impakti aiheutti nyt tuommoisen impaktitalven, joka kesti varmaankin jonkun 10 vuotta. Ja lämpötila laski niin paljon, että varmasti suuri osa kasvillisuutta kuoli. Ja sitten nämä vaihtolämpöiset dinosaurukset kaikki kuolivat sukupuuttoon. Ja todennäköisesti ainakin tutkijat näin sanovat, että ne kuolivat nimenomaan kylmyyteen. Ne eivät välttämättä olisi kuolleet siihen iskun aiheuttamaan niin kuin välittömiin katastrofeihin. Ainakaan eivät olisi kuollut kaikilta mantereilta, mutta tämmöinen kylmyys on globaali tilanne ja se on se, joka hävitti dinosaurukset koko tältä planeetalta. Ja nyt tässä sitten tämmöinen pieni kuva, jossa näkyy punaisia impaktin kuvia. Ja täällä ylärivissä meillä on koko planeetan aikajana 4,5 miljardia vuotta pitkä viiva. Ja siellä on 2 isoa tähteä. Ja nämä osoittavat niitä varhaisia suuria jääpallo- tai lumipallomaavaiheita, jotka ovat olleet suuria sukupuuttoja eliökunnassa silloin, kun ovat tapahtuneet, mutta niistä ei ole paljon niin kuin yksityiskohtia jäljellä tai tiedossa. Sen sijaan me tiedämme tämän paleontologisen historian aika hyvin alkaen täältä Ediacaran eläimistä ja varsinkin kamprikaudesta, koska kamprikaudesta alkaen fossiilijäämistöön on jäänyt merkit lajistoista ja siitä, että minkälainen lajisto on aina kulloinkin ollut olemassa ja miten se sitten 1-2 voi hävitä ja muuttua ja sitten syntyy toinen lajisto. Ja nyt nähdään, että niin sitten vielä näitä geologisia aikakausia nimetään niin kuin sen mukaan ja niiden tämmöisten vaihettuma-aikojen mukaan, missä lajisto muuttuu merkittävästi. Ja siellä sitten niin kuin näitä kausia on nimetty eri nimellä niin kuin alkaen kamprikaudesta, ordovikikausi, siluri, devoni, hiili, permi, trias, jura, liitu, tertiääri ja kvartiäärikausi. Ja tämmöisiin merkittäviin lajiston muutoksiin liittyy suuret sukupuuttovaiheet. Ja näitä suuria sukupuuttovaiheita täällä sanotaan nyt kamprikauden jälkeen. Kamprikaudi on tuossa. Kamprikauden jälkeen on ollut 5 merkittävän kokoista sukupuuttokautta. Suuri kuolema niistä suurimpana. Ja lähes kaikki näistä liittyy merkittäviin suuriin nopeisiin ilmastonmuutoksiin, paitsi tätä Trias-Jura kausien vaihteen sukupuuton syytä ei tarkkaan tunneta tällä hetkellä. No niin, sukupuuttoja on siis tapahtunut aikaisemminkin liittyen nopeisiin olosuhteiden muutoksiin, ilmastonmuutoksiin planeetalla. Ja tällä hetkellähän me elämme nyt sitten 6. suurta sukupuuttovaihetta, joka on alkanut niihin aikoihin, kun meidän ihmisen suku lähti levittäytymään planeetalle ja hävittämään täältä suuria riistaeläimiä ja muuttamaan ympäristöoloja toisenlaisiksi. Tähän kohti kyllä liittyy tietysti myöskin viimeisimmän jääkausivaiheen päättyminen, joka nyt alkaa olla siis aika hyvin tapahtumassa. No, joka tapauksessa palataan tuohon Chicxulubin törmäykseen, siihen, joka hävitti dinosaurukset pois
planeetalta. Ja siinä vaiheessa sitten taas oli niin kuin, vanha lajisto pitkälti pyyhkästy pois, syntyi paljon uutta tilaa, mihin nämä jäljelle jääneet lajit saattuvat lähteä leviämään, kehittymään ja nousemaan uudeksi lajistoksi. Ja tuossa Siksuklubin törmäyksessä kävi niin, että pienet nisäkkäät ja pussieläimet, ainakin jotkut niistä säilyivät. Siellä säilyi tämmöisiä hiiren kokoisia tai päästäisen kokoisia pieniä petoeläimiä, jotka sitten lähtivät nopeasti lisääntymään, monimuotoistumaan, kasvamaan suuremmiksi. Ja täällä alakuvissa näkyy esimerkiksi tämmöinen varhainen valas, pakiseettus, suden näköinen eläin, joka sitten edelleen kasvoi suuremmaksi ja palasi takaisin meriympäristöön. Ja nämä pienet eläimet tässä ovat varhaisia hevosia. Eli monennäköisten nisäkkäiden sukuhaarat lähtivät lisääntymään, monimuotoistumaan, kasvamaan suuremmiksi. Lajisto ilmestyi paljon suuria kasvinsyöjiä ja sitten niiden myötä paljon suuria petoeläimiä. Ja kehitystä jatkui semmoinen 50 miljoonaa vuotta eteenpäin. Ja koko tämän ajan, siis sanotaan sieltä 66 miljoonaa vuotta sitten, niin 50 miljoonaa vuotta tullaan eteenpäin, niin ilmasto säilyy koko ajan aika mukavan lämpöisenä, ajoittain jopa hyvinkin kuumana, niin kuin tästä kartasta näkyy. Lämpötila on hyvin lämmin, merenpinnat ovat korkealla, paljon matalia maa-alueita on meren alla. No kuitenkin sitten jo 30 miljoonaa vuotta sitten mantereet olivat liikahtaneet sillä tavalla, että Etelämantereen ympäri syntyi kylmä merivirta. Siellä yhteys Etelämantereen ja Etelä-Amerikan välillä katkesi, merivirta syntyi ja lähti vähitellen jäähdyttämään planeetan ilmastoa, meriä. Ja sitten vähitellen navoille alkoi syntyä taas uusia jäätiköitä. Ja samalla ilmasto kuivuu ja esimerkiksi Afrikassa sademetsät suurilta alueilta katoavat. Ja näinä aikoina sitten eräs tämmöinen kädellinen iso apina-laji tai lajihaara joutuu sademetsästä latvustoista siirtymään savannille. Ja tässä kohti tapahtuu se, että ihmisen johtava kehityslinja eroaa suurten apinoiden, esimerkiksi simpansseihin johtaneesta kehityslinjasta. Ja noin 4 miljoonaa vuotta sitten jo siellä Afrikan savanneilla oli olemassa tämmöisiä apina-ihmisiä, Ardipithecus-laji esimerkiksi ja sen sukuisia muita apina-ihmislajeja. Ja niistä sitten suunnilleen 2 miljoonaa vuotta sitten kehittyi pienempiä, hiukan kätevämpiä, vielä edelleenkin jonkun verran apina-ihmisen oloinen ja näköinen laji, jota kuitenkin jo kutsutaan ihmisen sukuun kuuluvaksi. Laji oli Homo habilis, sanotaan, että kätevä ihminen osasi käyttää jonkun verran kivityökaluja, kuten myöskin tuo Ardipithecus tai Australopithecus-lajit myöskin jo osasivat. No, Homo habiliksesta edelleen sitten syntyi, ajoitukset ovat edelleenkin suunnilleen 2 miljoonaa vuotta sitten, Homo erectus-laji. Homo erectus oli hyvin pitkäikäinen laji, säilyi maapallolla tonne, niin että se katosi vasta 50 miljoonaa vuotta sitten. Se säilyi siis 1,5 miljoonaa, yli 1,5 miljoonaa vuotta. Ja Homo erectuksen aikana tämän lajin kyvykkyys nousi merkittävästi, se oppi käyttämään tulta, se oppi puhumaan. Se haarautui myöskin aika moniksi eri lajeiksi, tai ainakin lajistoon ilmestyi erilaisia välimuotoja, ilmeisesti Heidelbergensis ilmestyi,
näiden polveutumisjärjestys ei ole ihan selvää. Joka tapauksessa sitten linjoista erosi esimerkiksi Homo neanderthalis ja siitä edelleen Homo denisovan. Homo naledi kehittyi jossakin Afrikassa. Kaukana Aasiassa, tuolla Jaavan suunnalla kehittyy, tai siellä saaristossa kehittyy Homo florensis. Ja tämä Homo erectus asutti suuria alueita Eurooppaa, Kauko-Itää, aina sinne Kiinaan, niin kuin vanhan mantereen itärannikolle asti. Kiinan ihminen, Jaavan ihminen kuuluu Homo erectus-lajiin. Eli Homo erectus-laji sitten niin kuin erilaistui, kehittyi monella suunnalla planeetalla ja Afrikassa, ilmeisesti Afrikassa noin 300 000 vuotta sitten, siis aivan äskettäin, ihan äskettäin, sen jälkeläistöön ilmestyi Homo sapiens-laji. Näitä varhaisia Homo sapiens-lajeja asui eri puolilla Afrikkaa, jonkun verran erillisinä heimoina tai ryhminä, jotka jonkun verran erosivat toisistaan, mutta kaikki niin kuin kuuluvat samaan lajiin ja kehittyivät eteenpäin ja ilmeisesti niin kuin sitten vaihtoivat geneettistä materiaalia, risteytyivät ja tavallaan kehittyivät rinnakkain niin kuin ihmisen lajin ominaisuudet eri paikkakunnilla. No niin, ja sitten kävi niin, että nykyihminen lajina lähti vaeltamaan Afrikasta ulospäin pitkin maailmaa. Oli siirtynyt muuten Eurooppaan jo 200 000 vuotta sitten, ainakin Kreikassa on jäämistöjä, fossiileja siltä ajalta. Mutta suuremmin lähti levittäytymään vasta noin 70 000 vuotta sitten Eurooppaan ja sitten myöskin niin kuin tuonne Intiaan, Kauko-Itään. Matkalla risteytyi vielä neanderthaliksen ja denisovan kanssa, mutta ihminen levittäytyessään oli sillä tavalla aggressiivinen, että se onnistui käyttämään hirmutehokkaasti hyväkseen kaikki riistaeläimet. Ne alkoivat kuolla sukupuuttoon. Samalla kuolivat suuret riistaeläimiä syövät pedot. Ja sitten ilmeisesti tämmöisen niin kuin metsästyselämään tavan hiipuessa ja kuihtuessa ihminen oppi selviytymään taas uudella tavalla. Eli asettautui paikoilleen ja alkoi viljellä maata ja kasvattaa kotieläimiä. Ja tästä alkoi nyt tämmöinen ihmisen harrastama niin kuin domestication, sekä kasvilajien että eläinlajien kesyttäminen, viljelyalan raivaaminen, ympäristön haltuunotto. Se oli tietysti niin kuin ihmisen myöskin kilpailua elintilasta ja resursseista, tavallaan ympäristön haltuunottoa. Ja ihminen on ollut tässä hyvin tehokas. Sanotaan, että jos ihminen asettuu sinne elämään paikoillaan ja kehittämään kulttuuria 10-12 000 vuotta sitten, oppi kirjoittamaan, oppi pystyttämään hallintojärjestelmiä, alkoi kehittää kulttuureja, tähtitiedettä, filosofiaa. Sitten tultiin tuonne ajanlaskun alkuun, uskonnot tulivat aika hallitseviksi, tieteet unohtuivat ehkä, sanotaan siihen asti, että tultiin tänne valistuksen aikaan, suunnilleen 1500-luvulle, ja siinä vaiheessa kehitys taas lähti voimakkaasti eteenpäin. Löytöretkien myötä, tieteiden kehittämisen myötä, keksintöjen, koneellistumisen myötä, keksittiin höyrykone, polttomoottori keksittiin vähitellen, käynnistyi teollinen vallankumous, joka alkoi johtaa kaupungistumiseen. Mä hyppään yli tämän tieteen ja avaruusteknologian kanssa tästä, koska tämä on suuri tarina, jota en nyt tässä ehdi kertomaan. No niin. Joka tapauksessa tieteet kehittyvät nyt sillä tavalla, että avaruutta valloitetaan kauempaa. Tällä hetkellä asutaan kiertoradalla avaruusasemissa, mutta seuraavat ovat rakenteilla kuun kiertoradalle ja jonkinlainen avaruusasema tekeillä myöskin kuuhun aivan lähivuosina, missä sitten ihminen alkaa harjoittaa kaikenlaista omaa toimintaansa.
Ja seuraava tähtäyspiste on matkustaa Marsiin ja perustaa sinne jonkinlaisia ihmisen pysyviä siirtokuntia. Mutta täällä maan päällä tilanne on kehittymässä tähän suuntaan, eli ihmisten väkiluku on kasvanut nyt viimeisen 100 vuoden ajan eksponentiaalisesti, kaksinkertaistunut aina suunnilleen 20 vuodessa, alkaen sieltä 1900-luvun alkupuolelta. Ja nyt tällä hetkellä ollaan kohdassa, että väkiluku on 7,8, suunnilleen 8 miljardia ihmistä planeetalla ja edelleen lisääntymässä. Nyt asutaan paljolti jo tällaisissa valtavan suurissa kaupungeissa, toiset asuvat slummeissa. Energian käyttö on tosi suurta, hiilidioksidipäästöt ovat massiiviset, planeetan lämpötila on lähtenyt nousemaan niin nopeasti, että se varmasti vertautuu noihin vanhoihin sukupuuttokausiin, kuten esimerkiksi suureen kuolemaan. Tämä muutos on nyt hyvin nopeata, vaikka meidän on sitä hiukan vaikea nähdä. Tarkoittaa sitä, että jonkinlaisen siirtymäajan sisällä lämpötila on nousemassa, merenpinnat ovat nousemassa. Jos kaikki jäätiköt sulavat, niin merenpinta nousee suunnilleen 70 metriä nykyisestään, joka tarkoittaa sitä, että alavat maa-alueet, rannikot jäävät veden alle, maan pinta-ala merkittävästi pienenee, lämpötila nousee, olosuhteet muuttuvat. Ja miten käy sitten meidän oman lajimme? Ehkä mun ikäiset ihmiset eivät sitä näe, mutta ne, jotka ovat tällä hetkellä syntymässä, pieniä lapsia, niin näkevät ehkä suuria muutoksia, ellei me ihmiset ymmärrä. Meillä alkaa olla niin kuin teknologiat, keinot, tiedot ja taidot olemassa niin, että me voisimme jotenkin alkaa hillitä tätä muutosta, tai ainakin sen vauhtia. Me voitaisiin tehdä tälle jotakin, jos me asetamme meidän prioriteetit ja tavoitteet sillä tavalla, että planeetan säilyttäminen tulee ensisijaiseksi tavoitteeksi. Eli tässä on kysymys nyt ihmisen arvovalinnoista ja mitä me tällä ainoalla tunnetulla elinkelpoisella planeetalla ja ihmistä ylläpitävillä olosuhteilla, mitä me niillä teemme. Myöskin kuuluu astrobiologian kysymyksiin. Tämä elämän tulevaisuus tai teknisen sivilisaation tulevaisuus. Uskon, että muut lajit tai monet lajit varmasti säilyvät, vaikka olosuhteet kävisivät ihmisille tukalaksi ja kestämättömiksi. En usko, että elämä kokonaan häviää tähänkään sukupuuttoon, mutta kysymys on siitä, kuinka käy meidän omalle lajillemme. Näitä maailman historian suuria vaiheita ja tapahtumia on niin kuin vaikea hahmottaa ajallisesti, koska ajanjaksot ovat niin pitkiä, että meidän on niitä vaikea kuvitella. Mutta tämän asian selventämiseksi olemme perustaneet tämmöisen aikavaellusreitin. Yksi tämmöinen on perustettu Turkuun, 14 kilometrin pituinen reitti, missä jokainen metri vastaa 1 000 000 vuotta. Ja siinä esimerkiksi suuret vuoristot syntyvät suunnilleen 5 metrin alueella ja sitten häviävät seuraavan, tai hioutuvat mataliksi seuraavan 20 metrin alueen. Permitrias, sukupuutto tapahtuu 1 metrissä ja toipuminen tapahtuu 10 metrissä. No niin, joka tapauksessa tämmöisellä aikajanalla nämä ajat ja niiden kestot saada jonkinlaiseen tämmöiseen ymmärrettävän perspektiiviin. Tällainen pitkä vaellusreitti on olemassa Turussa ja toinen on olemassa Utsjoen tuntureilla. Hieno polku siellä. Kannattaa joskus mennä kävelemään. Ja nyt kiitos teille, ketkä olette jaksaneet olla mukana tähän asti. Kiitos, hei!